jos ajatellaan, miten Grand Champagne-tapahtumaan kannattaa tulla, niin ensimmäiseksi mä keräisin sen erittäin hyvän oman porukan, yhden henkilön tai isomman porukan. Suosittelisin ilmoittautumaan ainakin jollekin tämmöiselle masterclass-luennolle, mitä meillä pitää suomalaiset asiantuntijat, että sitten nämä samppanelaiset viinintekijät tai asiantuntijat. Sanotaan, että sillä tavalla saadaan tapahtumasta kaikkein eniten irti. Tällä varsinaisella alueella, maistelualueella, niin meillähän on jopa 230 eri samppaniaa maistettavissa. Sieltä niin kuin taatusti löytyy ihan joka makuun ja joka hintaan, että samppania pääsee nauttimaan äärettömän edullisesti, mutta sitten pääsee myös maistamaan ihan maailmanluokan harvinaisuuksia, mitä mistään ei tahdo löytää. Että tuottajat on panostanut tosi paljon, tuoneet mukanaan samppaniasta isoja pullokokoja ja vanhempia vuosikertoja, että niitä on nyt ainutlaatuinen mahdollisuus maistaa. Meillähän on Grand Champagnessa myös aina iso liuta näitä tähtivieraita ja tänä vuonna ehkä kaikkein mielenkiintoisimpana nimenä nostaisin esille Olivier Krugin legendaarisesta samppanjatalosta ja hän onkin nyt ensimmäistä kertaa Suomessa käymässä. Se on meille suuri kunnia saada hänet vieraaksi. Sen lisäksi voisin nostaa esille tämän Lehmannin Grand Champagne-lasin, mistä tämä tapahtumakin saa nimensä, niin suunnittelijan. Eli Philippe James Le Creyer ravintolasta Champagnesta, Champagnen tunnetun ja kokeneen sommelier. Hänet tapaa tietysti tapahtumassa, mutta hän järjestää myöskin tämmöisen niin kuin samppanjan ja ruoan yhdistämiseen liittyvän masterclassin ja kertoo sitten myöskin tästä lasin suunnitteluprosessista ja miksi hän halusi tehdä siitä juuri tällaisen. Suosittelen tässä tapahtumassa myös kokeilemaan samppanjan ja ruoan erilaisia yhdistämisvaihtoehtoja. Eli meillä on kaikkia näitä samppanjan klassikko ruokia siellä esillä, eli ostereita, kaviaaria, vähän tämmöistä uudemman sukupolven klassikkoa, gourmet-hodareita ja niin poispäin. Eli samppani ei suinkaan ole vaan yksinomaan tämmöinen malja ja juhlajuoma, vaan yksi maailman monikäyttöisimmistä ruokajuomista ja sitä pääsee täällä kokeilemaan.